Siinä on sama kulma ton Phoenixin kanssa. En mä tiedä, se tuli tähän mun jälkeen. Jos teleportaat ennen kuin tuo roundi alkaa, niin... se ei mennä cooldowniin. Smart, okei. Okay. Mulla on vielä yksi, mulla on 2 OP. Joo, mä yritän saada sun line of sighti. Healing you. Okei, okay, jo täällä puolella. One enemy remaining. Sillä on pommi. Flawless. No. En mä tiedä, onks toi hyvä paikka. That was clean. Keep it up. Toi right there. They'll hit back. Or at least they should. Ei vittu, tää on kallis tää vitu full kitti niinku Marshallilla tää sage. Niin jo. Tämähän on hauska, kun voi mennä mihin vaan. Joo. Sit sä voit ottaa trapin jälkeen toiseen puolelle, ettei sua flänkätä. Sä otat tässä niinku aika syvälle toiseen puolelle, että sä tiedät, että tulee. Sä piti naaraa tuolle. Vittu saat. Nää ketään tässä. Oi, ne tulee ovi, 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 ovi. Mä kuolin. Droppi on suljettu. Tätä yksi chamberi. Vähän stuck täällä. Et oo, et oo, et oo. Kaikki on kaikki. Dropilt tulee joku, dropilt tulee joku. Reina dropilt. One enemy remaining. Spike down. Attacker spawn. 104 keijoo. Joo, DJ Dumbledore veti vaan ghostia. Nyt se saattaa lähellä. Hengittäkö Dumbledore, se kuolee. Rippu, mihin se meni? Lähti takas. Se on ollut pommi. Piti vaan tuhnasta niin. Aa, niin joo totta. Together, we will bury them under their transgression. Under their transgression. Plastikka tuon kras. Hyvää työtä. Mihin täältä kierto menee? Okay. Se on A-puolella on parempi boksi. Se on ollut tuolla boksin päällä. En mä halua boksin päällä. Toi boksi mikä on tossa heti. Siitä näkee sinne droppiin. Mä nyt sit Ruusu vähän tukee mua, jos dropit kuuluu ääniä. Joo. Muita? Onks näkyny? Ei. Täältä kuuluu spray. Nyt näkyy 3, ne on siellä. Joo. Spike down B. Flash out. Right there. Eikö sä pussaat sen? Mä yritin tappaa niitä, mut en mä tappanu. Tuo vähän paha, onko tullut trappia tuolla toisella? Ei, ui. Saattaa tulla nimittäin tuolta britsin suosta. Näin sieltä tanni voi olla. Kun sä koet sieltä tuolla tunnusta? No, niin. Ne varmaan lähti alle. Joo, alku lukee jo. Ja saa keijuttu. Oo, mä keijo. Keijo. Muista. Tää laki näkyy tossa hetken aikaa. Missä? Tuolla oikein. Last player standing. Vittu, mä missasin mun shotin. Voi kikkihiiri. Joo, se oli vähän mun bad. I'm not tired. Are you? Keijo, keijo, muista mua. Keijo, keijo, oon mä keijo. Mä näin 3 tyyppiä kerralla, niin mä oon sanonut päättää, mihin niistä tähtää, ja sit mä oon spreesin päin perässä. Spreesit just nyt väliin. Se on mulle ehkä, joo, mullakin on sika ärsyttävää, sit on tällasä niin tyyppiks. Hei, miksi toi Phoenix tuli tänne?
mitä pittua toi tekee? Täällä on pommia. Joo, kolme. Spike down B. Vaikki on tuolla puolella, mutta ne ei pääse rotatoimaan ennen kuin ne paskaa mun seinä. Sillä Reinalla on oppi. Joo. Miten se näki muut? Siihen on tehty myös 100 damaa. Ei oo se kuollikin. You will not kill my allies. Voi saatana. Jep, sage vittu ressas geijar, ressas vittu perse ja vittu saatana, ressas vittu kakarna, vittu muu. Jep. Oho. Toi flikka saa jep. Silleen, että se ampui yhtäkkiä se niinku vittu aim lokkas siihen. Sen jälkeen näytti ihan vittu choppi. Mut, whatever. Oho, nyt mä en kyllä osta mitään. My ultimate is not ready. Okay, ehkä mä ostan shieldit. No perättäis piikkaa niit vaarallisia kulmissa esim. Reinaan. Ne ei tarvi shieldiä. Ei kutsus mä tarvi vaan light shieldiä. Sit sä meidät kattoo sieltä vitun kaukaa. Ok. Stabiil. Jep. Oliko mennä alkaa? Joo. Enemy B! 2B näkyy. Killjoy oikein jo. Oi saatana. Perse. Ei saa käyttää vauhtikseen noin saatana. Vittu mä en osu. Miten toi ei ollu päähän? Okei, jolloin on vitu anti vitu. Tää. Tietenkin sä kattoo ton kulmaan. Mä oon sellaista päähän. Mä oon joku 12 vuotia, niin kun mä oon sellaista. Mä oon mun mielestä reinaa päähän, mut se ei kuollu. Okei, joo, öljynyt itteensä liian hyvin, siihen ei pysy osu mikään. Yleensä sova vittu saatana, et se ei vittu osu, kun se vittu viittaa, antaa silleen vittu 10% veis. Mä enkä ota edes sijoita. Oho. Okei, okay. No mä en sulle kaatit tätä. No mitä? Ai kun mä menin tänne. Joo, drop, eikö drop. Eiku. Mä menen tänne. Lähdekö se pussaa, Ruusu? Lähdekö se vaan sen kattoo? Aha. Oi, vittu B-hitti. Mä ammuin 120 näköjään Reinaa jalkaa. Ja se osuu mua päähän tuolla. Miten mä osun? En mäkään osu vittu mihinkään. Killjoy takan tower. Killjoy tower. Mutta voitte melkein järjettää, jos haluatte. Kata opi. Se on siinä. Siinä. Kiitos. Ole hyvä vaan. Lolo on edelleen oppitaistelu sit. Saanko se ruusu asetta? Et, noin. On tottaa. Kiitos. Ai huikkinen, mä en tarvii tätä, mulla on ulti. Meni jo! Nyt on päässä kuule. Joo, voitte tuplauppaa se ja voidaan saada hyvä tuplauppi. Ok, mä otan tässä, mä menen siihen suuntaan, mistä kuuluu ääni. No, se on B, koska Phoenixi kurkkas ove. A. Perse reikää, mitä vittua? Reina antaa sitä hyvää. Spike down, B. Reina kuollu. Mites vitussa se ampuu noin nopee? Mä oon kaks kertaa sen tullut. Ennen kuin... One enemy remaining. Ressa... Aiii! En ressakka. Mulla oli se hidastus. Miks se vittu tulee? Saatana mikä pieru. Sitä ei kiinnostanut. Oletko sä kertonut tätä oikeus?
Vaikka. Vittu. Ei tossa, sä oot kuitenkin mun edellä. Mä en kertaakaan tullut enää alle. Vittu saatana. Linda, Linda, moista mua. Ai, ku selkä. On kipeä. Nyt ne on täällä alla. Tai ainakin joku yksi on täällä alla. Ota yksi Reina. Hiio. Mun tarvii vaan hidastaa. Mulla on usein toi sama fiilis. Että enää sovi. Tää Sampo sen potti mun. Enemy. Vittu! Se ei kyllä. Mä en tiedä mitä vittua tää Phoenix tekee. Tää ei me ihan vittu auta. Joo. Näyttää just semmoselta, että se koskee ensimmäistä kertaa oppiin. Don't get that. Bad way to go. Ehkä se koski. Vaan mittaa. Köyhyyttä ilmassa on mulla ja kaikilla muillakin. Yrittää ostaa toi oppi. Ja vielä kerran. Viimeisen kerran. Ja sit olla rahatan. Okay. Anna mennä. No ehkä mä kistin, jos kaikki muutkin ostaa, niin ostaa. Mä ostan tätä ostan niin kauan, kunnes mä aloin itkeä. Kuulostaa loistavalta suunnitelmalta. Sunday. Oho, mä luulen, että se oli Toastina. Oi saatan. Taitaa olla A-ki. Tu haistat A-ki. You will not kill my ally. Ja sit se vielä. Spike down A. Kuna. Mä liian, mä ei oo tuulettaa. Your duty is not over. Kato taakse, kato taakse. Ei vittu. Kato taakse. Vittu! Sun takana pommis. Oli ruusu oppi, sun pitää pushaa. Sä et saa antaa sille uutta asumaa. Oli oppi, se Sage. Mulla loppu kudis kesken. Ei, sä meni taaksepäin niin kuin kesken sun sprayin. Voi. Varm. Aika tasasta vääntöä. Tuntuu, että on joku vitu 9-2 saatana. Ai noille vai meille? Noille. Toi Reina on varmaan 16 first bloody. Milloin mä voin? Vittu! Ei vittu. Last player standing. Aha. Siellä on niin vitusti oppe. Sempo lähti vittu. Sempo ajatteli, et vittuks tässä. Ihan ku toi Sake ois saanut. Sempo! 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 Come back here, you little loser. Mä voin mennä tonne, vähän onks mennä sinne ylös? Siksi mä mennä tuuri ees. Haluu mennä tän laatikon päälle. Mä sulleen tän dropin keko. Sä oot kilpussa, mä lähden tonne B:lle. Mä menen koko ajan tonne B:lle.
Jee. Toi Hanju voittaa aika hyvin. Hyvä. Se vaan. Se vaan. 101. Nopeempi, mutta silloin parempi ase. Kuole perse. Me kökkii sen päälle. Mä menen jos me tota... Nyt me. Hyvä. Sä eteenpäin siellä kaksi tyyppiä. Kuolehti jos mä ulta. Sä oot 1v2. Niille ei oppeja kun mä oon topittu tossa. Tuu takas. Kaikki on päällä niin ei kannata. Tower. Running low. Ei haittaa. Spike planted. Ah. Se haittaa. Asetta esiin. I'm out of here. Ei sitten. Se on siellä longissa, mutta se on main. Siellä on kato killjoy botti. Voit ottaa sen aseen. Se on ihan väärällä puolella tää oppi. Ne hopit on sekin, että se tapoi, että se sake ja se reino. Ai totta, hehe. Voin tulla haastaa sitä reinoa välillä. Ja varmaan hävitä sille. Onks joku saamassa ulti-pultia? Jup. Varmaan toaster. Ei yhden tai kaksi itse, ei kun kaksi vittu. Älä siis. Perse. Ei kuitenkaan tuu täältä. Lataa yks. Miten se tulee sieltä liikkeessä ja osuu silti? En mä tiedä. Se on Reina. Se varmaan huijaa. Se on oikeesti huijaa. Vittu. Reporttaa se nyt. Spike down B. Last player standing. Minun pikku spektrulla siellä kuule. Utittelin sitä. Niin kun se vaan tietää, että sä oot täällä. Oi. Pultokkasit sitä päähän. Switching sides. Fusion cells. Okay, my arms are good. We can go. Just kun heti kun mä sanoin, että meillä on fragis 100% win rate. Joo. No, ne laittaa meidän nyt jotkut vaikeet. En mä halunnut mennä tänne, no! Paina sprinttiä ja sit tuu takas. Kumpaan me mennään? Aivan sama. Mennäänks aalla? Mennään vaan. Okay. Okay. Voi kellekään paitsi sit vast kun... Right there. Okei. Okay. Ovehta sisään ja kaikkia pyllyyn. Reinataan. Reina laatikolle ehkä. Ei oo, se on ylhäällä. Mä tapoin. Saitti tyhjää? Mikä vaan? Ai, tulee takaa. One enemy remaining. Tähdä. Hyrää! Yhden kokonaisen kierroksen. Onks joku tän? Ota mä. Saada aseet. Tosta jollekin se pääsee. Siinä vaiheessa kun mä lokeen yhden. Joo.
voidaan tehdä noita piiri. Oi, en mä sitä halunnut. Joku äsken osui Reinaa, koska mä tein vaan 61 lämäkeä sen seinän läpi minä. Ja pää. Minä. Hyvää työtä. Mä oon oman stormakkostille jo. Joo. Vitusti paskaa tos nurkassa. Saatana. Mä jäin juhiin. Tapaa tulee paska. Tää on miinotettu. Tapaa tulee Reina ja se Reina ja sit toi. Nice, hyvä kitimaki. Vittu! Mä katson just väärin suuntiin. Ne oli miinottanut ihan vitusti. Tuolla toi slow, alarmbot. Niin oli, siinä oli varmaan kaikki niitä tommoset. Miten ne vittu ties? Jep. If you are not doing well, keep trying. We must keep up appearances. Mitä jos mennään tohon toiselle puolelle, vaan seisoo tonne? Niin onko se tulla sinne heti? Ei se ole. No oikein kostas jossain. Ottakaa korbi. Toaster, miksi sä et ottanut korbi? Voi nyt ottaa. Mä otan. Mä luoppaan. Ok. Jäädäks me tähän Venäjään? Mä vaan jää tähän. Jää vaan. Tower tyhjä. Enemy spotted A. Kuka se oli? Mä voin olla sen sieltä tulee Max Sake. Se on Sake etunimi. Max Sake. Mä en puukottaa tän vaan auki. Eikö Keijo heittyis puukon muu? Ja Valli on alhaalla. Oi mitä ääntä. Täällä puolella. Älä sit kävele täs tossa. Vittu mun olis mennyt kautta sinne. Upsista keikkaa. 30 seconds left. Keijo rotatoi midistä sinne. Imposter kill. Kaks. Begins. Reina jossain. Mä tietinkö sä tuu liikkeest muun. Sillä on ulti. Standing. 107. Ei ku 9. Jos sä oot se headhunter. Joo, jos sä oot se headhunter, se tulee peli nopeiten esiin. Ai niin. Joo. Mä unohan koko ajan, et mulla on muita. Ei se mitään. Eipä mitään. Täysin ku asetta. Mä saan ultin, jos mä otan tän orpsun. No, pala. Se on nyt se oppi. Itse aika monta oppia varmaan. Pitäisikö ottaa vaan... Mennään tänne aalle ja... Mä stunnan right tänne. There. Ja sit mennään taas tuolta. Okay. Ja Reina varmaan pelaa aika aggressiivisesti. Jep, siinä se oli. Mikä sä ampunut sitä Reinaa, kun sä tulit teidän kanssa? No, mulla oli paki! Jep. Mä oon stampista, silti. Plus,
Me siis silleen niinku eka slaidaa toi kulma. Se Reina pelaa koko ajan tosi aggressiivisia kulmia, niin slaidaa toi aluksi, se ei saa. Ei se kyllä äskenkään ampunut, koska me tuli ihan vitusti liikaa. Mut slaidaa vaikka toi alku toi. Kun sä kurkkaat ton ekaan kulman. Sit läsit takasin. Ota toastina toi Orbin, saa tulta. Orbit on sun best friend. Okay. Go, go, go! Ne on seinä. Yep. Let's go! Enemy team! One enemy down! Vittu mä ehtin ampua sit. Reloading. Killjoy on siellä vasen siinä. Your duty is not over! You fought well. Tapa se Killjoy juttu. One enemy remaining. Trust me, they'll know. Siinä oli minun kuollut ruumiini. Tuli se vaan pussannut siihen. Tappanut sen. Sen chamberin tai mennyt tappaa se Killjoy ultin. Joo. Mä ammuttiin joka suunnasta, niin mä hämmennyin. Ei, se oli vain se Killjoy, joka ampui sua ja mä tapoin sen Killjoy. Se chamber ei ollut, se ei ollut siellä, se vaan tuli sen finistä. No niin, nyt slidea toi. Ok, hyvä slide, Rose. Mä just sanoin. Slaidaan nää kulmat, kun tää Reina pelaa tätä aggressiivista. Mennään. Ei jää tohon orbiin. Ai, meidän spawnis. Eli kaks. Match point. Ja Ruusu, tämä kulma, heti tässä tämä kulma, niin slaida tämä kulma, jos sä oot mennyt tonne. Reina on siellä nyt joku 5 kertaa putkeen. Tätä sulti, niin voidaan mennä tänne. Spike is here. Let's go. Äsken mä slaidasin sitten sen saitille, mä kuolin heti. Niin, no se osu hyvin, ei vähän mitään. Tässä on tohon ja sit vedät tonne niinku taivaalle tosta. Niin sit seinä potkat oikein tuolla. Tästäkö? Nyt hetikö? Joo, että päästään sen. No, ei. Nyt jos seinä päästä tuohon. Kuka on ottanut tuolta Spike? Joo. Mä asun sitten. Myös ruu silleen, että sulla on suora linja tonne saitille. Aha, hienosti sitä, mihin ton kartianilla. Ja Ruusu silleen, että sun seinä menee tuonne saitille. Tiedätkö miten sun seinä tapahtui, Ruusu, tällä kertaa? Ei, oho, sori, mulla oli mutella. Siis... niin, sanoin, tiedän, että meni... Ei mihinkään. Defenders win. Kaikkea hyvin. Karkkeja. Paketissa.